numero. Me ollaan perussuomalaisten vuorissa sisällä puhuttu siitä, että meitä syytetään vihapuheesta ja rasismista ja itse koen ja aika moni muukin, mitä ollaan keskusteltu, niin sellaiset pitää oikeasti vaan heittää pois puolueesta. Mä en koe, että perussuomalaiset ovat rasisteja, mutta itse ideologiana siis ei aja rasismia, vaan kansallismielisyyttä eli suomalaisten Suomen kanssa ensin. Näissä meidän tapahtumissa on ehdoton kuvauskielto, ellei järjestäjät anna erikseen lupaa kuvata. Ja nyt saatiin lupa kuvata, mikä oli todella mahtavaa. Tiettyjen reunaehtojen varassa kuvattiin. Eka ottelu avattu kaksi nuorta miestä ottaa mittaa toisistaan kuolemaan asti. Moi! Tilanne voi tulla tosielämässä vastaan, jossa se toinen ei olekaan ystävä, se on täysin vento vieras, mikä vaan hyökkää sun kiinni. Hyvää katsottavaa. Siinä on monelle miehen mallia. Toki asento on hienompi katsoa, kun meidän maan miehet lähtisivät taistelun muukalaisia vastaan samalla tavalla. Omat kokemukset suoraan näistä väkivallista on hyvin vähäisiä, mutta kaikista pahin, mikä on ollut, niin Amsterdamissa, kun olin jokunen vuosi sitten, niin siellä tapahtui tämä niin sanottu rikastaminen. Niin se on ollut kaikista pahin, mutta ei sitä. Onneksi on niin jäänyt semmoisia traumoja, että tarvitsisi juosta karkuun, jos vastaamallainen henkilö kävelee vastaan. Mutta rikastamisesta puhutaan, kun on kantaväestöön kuulumaton ihminen, joka ottaa väkisin. Yleensä puhutaan valkoisesta ihmisestä. Tietenkään minä en ole kantaväestöä Amsterdamissa, mutta kuitenkin lähempänä kuin he. Siis se on hämmästyttävä, että sä käyt aikaisemmin pitää käydä, kun tää on niin uskomattomia. No mistä sitten, kun sä näet? No, tänään tapahtuu sellaista, että lähdetään tonne Vartiosaaren tapaamaan Jussi Konniemelään, eli tätä, joka on sen Linkola-kirjan koko ajan, hän on sitten kirjoittanut siihen. Ja me keskustellaan jotain siihen kirjaan liittyvää. Näin Jasminan ekaa kertaa, kun olin poliittisesti epäkorrektissa kirjan julkistamassa tilaisuudessa, jossa julkaisi Timo Hännikäisen ja Timo Kiiskisen kirjat, siis tämä Suomen sisun kiuaskustannus julkaisin. Ja en kyllä juttu sinne mennyt. Sitten kai aloit seurata sinua Twitterissä ja huomasin, että Jasmin on itsekin kirjailija. Ja hän on kiinnostunut sitten aika pitkälti myös samoista asioista kuin minä, eli tällaisesta suomalaisesta historiasta ja siis kivestä ja kirjallisuudesta, siis vanhasta suomalaisesta kirjallisuudesta. Päätin sitten kysäistä, josko Jasmina lähtisi mukaan tähän, koska halusin siihen mukaan tätä kansallismielistä näkökulmaa tähän Linkolan ajatteluun. Sehän on Linkolan ajattelussa ollut pitkään se impivaaralaisuus ja sellainen oma Suomen ajattelu. Tämä on sille impivaaralaisuudelle sitä, että me tullaan tänne Vartiosaareen ja nähdään tämä meidän lähiluonto tässä ja ajatellaan sitä, mitä me voidaan tehdä tässä hetkessä täällä. Kaikki ympäristöasiat keskittyvät ilmastonmuutokseen, mutta on muitakin ympäristöasioita, vaikka joidenkin pikkusten ötököiden suojeluun. Mä väittäisin, että se sitten helpottaisi kyllä sitä ahdistustakin, että vaikka se vaikka niin, Greta, niin että tämä, että mä ymmärrän sen hyvin, että on nuoria, jotka
sitä ahdistaa ja sitten purkaa sen ahdistuksen sillä, että menee sitäkin autotielle. Mutta siinäkin mä jotenkin mieluummin näkisin ihmisiä vaikka keräämässä roskia merenrannalta. Istuttamassa taivia tai keräämässä roskia, koska ne on konkreettisia tekoja sitten kuitenkin, että vaikka ne ei ratkaise isoja kysymyksiä. En tiedä, onko me itsekään niin hyvin siinä onnistunut. Kyllä mä väittäisin, että aika paljon tulee varmaan vähemmän kuuta kuin moni muu sitten kuitenkin. Niin kylmällä vedellä lähtöä ja mukana. Siinä on mun ympäristö, ehkä se pahin ympäristöpahe, että se lämmin vesi. Siitä en pitäisi luopua. Sitten olisi vähän tehnyt semmoisen askeettisen valinnan, jolla säästää lämmintä vettä. Kustantajamme Kriisa pyysi Linkolasta olla tuon kuvilla siihen kirjan kaikille. Kiinnostaa kyllä nähdä.